Tervetuloa Temptation Island Suomen kauden 12 finaalijakson pariin, rakkaat katsojat. Muuten hauskaa edittiä, mutta en arvosta tekoälyn käyttöä. Please ei enää tekoälykuvia, luovuuden dead end. Please AI generoituja kuvia. Please stop. Nyt on kyllä selvästi nähty pikkukuvaan vaivaa. Ei kun kappas, se onkin AI-roskaa. AI-kuvat vittuun videoista, please. Älä käytä AI. Tämä on Temptation Island Suomi. Tällä viimeisellä jaksolla käymme jäljellä olevat kolme paria ja heidän loppuratkaisunsa läpi yksi kerrallaan. Ensimmäisenä vuorossa Elmer ja Kia. Elmer ja Kia, tuo Espoon ja Hiuslakan katkuinen kaksikko, olivat tämän kauden nuorimmat osallistujat. Kian anti tällä kaudelle on ollut yhtä aisteja hivelevää katsottavaa kuin mykkäelokuva sokealle. Vää kontsa. Hän on noussut sinkkumiesten suosioon, mutta minkälaista kontenttia tästä ei ole aiheutunut. Elmeriä eivät ole sinkkunaiset koko reissun aikana paljon kiinnostaneet, mutta hänen fledansa minteys sitäkin huolestuttavammalla tasolla. Mä oon Elmer ja mulla on fleda niin mintis, et illalla se on sun pimpis. Luojan kiitos, Elmerin kuontalo ei ole käynyt lähelläkään sinkkunaisten haaroja. Sen sijaan Elmer on ollut mustasukkaisen oloinen aina kun naiset ovat lähestyneet hänen Nikoaan. Oi vi***o, niin feikki ja oikeesti. Reiluuden nimessä tämä kaikki on saattanut olla vain Elmerin yritystä pitää Nikon parisuhde kasassa, mutta vaikka sitä kääntelisi mitenpäin vain, on Nikon ja Elmerin touhuaminen välittynyt katsojalle romanttisimpana kielletyn rakkauden tarinana tällä kaudella. Tosin siihen ei aivan hirveästi vaadittu. No hohoja sanon. Elmerin arkkiviholiseksi muodostunut Inkku on ainut, joka on ajoittain saanut utarehypnoosillaan Nikon huomion pois lettilähmälähettiläänsä luota, joka on johtanut pariin välikohtaukseen. Mä pyydän Nikon kanssa uimaan mua, on se, että tunnen sen ennestään. Mä tunnen no niin. Sua, mä tunnen Nikon. Viimeisenä olien kortena tuottaa jotakin muuta kuin unilääkettä katsojien ruudulle. Elmer pyytää 2/4 mukaansa Inkkua, jonka naamalta paistaa epäusko yhtä vahvasti kuin R-myyjältä, jolle tultiin juuri palauttamaan 3 käytettyä kortsua. Mä koen, että me ollaan tultu täällä oikeasti vähiten toimeen, niin sä tiedät sen itekin. Sen takia mä oonkin tässä kysymässä sitä. Ja mun täytyy sanoa, että pelkän kontsan takia mä en lähde sunkaan treffeille. Okei, okay, joo. No eli sä et halua selvittää asioita, koska ei sillä ole mitään tekemistä kontsakkaan. Tiedät, ehkä toi just se, että hän ei vaan halunnut sit yhtään niinku tulla vastaan ja hän vaan miettii sen takia, että mä vein sen nyt deiteille, mutta se ei ole niinku yhtään se syy. Vaikka Elmer onkin yhtä vilpittömän oloinen kuin suksikauppias sade metsässä, hän yrittää silti luikerella tilanteesta voittajana, kunnes Jumalan ääni puhuu. Mä olen nähnyt tuolta monitorista, kun sä olet sanonut, että sä valitset Inkun sen takia, että sä haluat tehdä kontenttia tähän ohjelmaan. Gotcha, bitch! Pitäis, Elveri, meidän suhtautua kaikkiin sun sit sanomisiin, että sä puhut jotain, mutta sä et tarkoita sitä ollenkaan. Nyt mä palaan mun alkuperäiseen vaihtoehtoon, eli Smurfina. Team, a.k.a. Smurfina, josta on syntynyt Elmerille äidinmaidon korvikevillalla, ei ollut hirveän mielissään tullessa valituksi vasta Inkun jälkeen ja vaikuttikin siltä, että hän paiskaa pian Elmerin äidillisesti niskalenkillä takaisin sikiön tasolle. Sä tulet kuulemaan tästä seuraavat 24 okay. tuntia. Joo, kiitos. No mä oon kirjaimellisesti suurin piirtein pyyhkinyt tämän lapsen perseen viimeiset 2 viikkoa. Jos jossakin asiassa kaikki löytävät tällä kaudella yhteisen sävelen, niin siinä, että Elmer on lakanhajuinen iso vauva, joka silloin tällöin tarvitsee tuttia. Kia vie mukaansa 2/4 Reeni Renen. Asteikolla 1-12, niin olisin kyllä halunnut nähdä 2/4. Kuten arvata saattoi, näiden kahden 2/4-treffien huikeaksi kohokohdaksi muodostui kukkien katselu. Se on tää lemppari kukkaanensta. Ja se, kun baarimikko Rene ei osaa avata viinipulloa. Mä en tiedä, mitä tässä pitää tehdä, mutta... Niin, no, niin. Mä en tiedä, mitä mä teen. En mä mikään noobi oo. Mä oon baarimikko, enkä mä osaa viinipulloa avaa. Ja nyt on vielä sua.
Ammattitaituruuden asteikolla tämä toiminta on verrattavissa leipuriin, joka ei osaa avata jauhopakettia. Näin retrospektista tarkasteltuna ehkä tämä pullo olisi ollut parempi jättää avaamatta, sillä loppuillasta Kiia käy puhumaan Kolojoonaksen kotiplaneetan muinaiskieltä. Elmer ja Tii eivät puolestaan tarvinneet tippaakaan alkoholia siihen, että laatoitustyöt voivat alkaa. Sillä he pääsevät tässä kohtaa jo legendaarisen maineen saavuttaneelle romanttiselle veneajelulle. Joiden aikana temppareiden koko historiassa vain noin 10% osallistujista on onnistunut pitämään vatsahapposorbetit masun puolella. Kyllä tulee hiekkalinnoja ja ananasfarmia ikävä, kun soosia alkaa lentämään jokaisesta ruumiin aukosta ja lähirauhaisa vessa on vain 5 tiikerihai kohtaamisen päässä. Tästä sitten Yrjön raikkaana viimeiselle treffeille Kurosen kanssa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kerros tästä nyt lonkalta vaikka 5 positiivista asiaa Kiiasta. Ihan niinku helvetin vaikea. Et se, että varsinkin vielä tässä tilanteessa. Mut niinku esimerkiksi mun äitikin on Kiialle silleen, että voiko hän auttaa häntä laittaa hänen hiusten pidennykset. Onhan tämä hieman huvittavaa, että Elmer ei keksi kumppanistaan sen parempaa sanottavaa, kuin että Kiia tuunaa välillä hänen mammansa hiukset. Mutta toisaalta, jos Elmerin lauseesta poistaisi sanat niinku, oikeesti ja vi***u, niissä harvoin löytyy muuta kanavan kauheasti sisältöä. Tuliko se tänne tekemään leffaa? Tuliko se tekemään kontsaa? En tullut. En oikeesti tullut. En todellakaan tullut. Tätä on hivenen vaikea uskoa, kun Elmer on koko kauden keimailut kameroille kuin punaisella matolla. Miksi mies tekee tota? Mun body count olisi niin kuin joku 80 yli ja... Siis miten tuommoista olisi voinut olla? Niin se, mitä vaan niin kuin... Kyllä ne ihan sun omasta suusta on tullut, ettei ne ole kenenkään sinkkujen puheita, vaan ihan sun omia sanoja. Mä en oikein tiedä, että mikä on oikea Elmer. Et tiedä. Sä oot mun ihan kaikkeni. Jos sä haluat, me voidaan rikkoa mun puheen tän jälkeen. Mä oon tosissani oikeesti. Mä en tarvii yhtään mitään muuta kuin sun. Sä et itekään Elmeri usko tohon asiaan. Miten te poistutte Temptation Islandilta? Nähdään yhdessä. En tiedä, irtosiko avaruusolentojen asentama laite Elmerin korvan takaa, kun hän nosti hanurinsa pölkyltä, vai mitä tapahtui. Mutta heti kun hän pääsee Kiian kanssa kameroita karkuun, hän vaikuttaa ensimmäistä kertaa oikealta ihmiseltä. Mäkin oon niin monesti niinku tehnyt asioita vaan sen takia, niinku, mitä mun mutsi sanoo. Tuossa oot mun elämän tärkeänä, se ei mun mutsi. Mites se puhelin? No, puhelin on vähänkin mun työ, et kyllä mä puhelimenkin on vähentänyt. Ollaan otettu yksi askel, kun ollaan muutettu. Uskon, että se osoittaa tuo haastavaksi tehtäväksi löytää kämppää, jossa on samanaikaisesti tarpeeksi neljöitä Elmerin egolle, että hänen hiuslakka arsenaalilleen. Niko ja Grete. Greten matka Temptation Islandilla on ollut äärettömän mitään sanomaton. Hänet voisi poistaa puolista jaksoista ja korvata pumpattavalla vesilelulla, eikä kukaan huomaisi mitään. Jopa mies sinkut vetäytyvät aluksi nahkoihinsa Gretestä huokoavista narttuvipoista, joihin ei edes pippeli auttanut. Sano pippeli. Sano pippeli. Et sano. Ainut hetki, kun Greteltä näytti löytyvän pulssi, oli se, kun Inku, nainen Nikon menneisyydestä, toi kesken kauden koripallonsa pelikentälle. Yllätys, hyvää joulua. Inku, ei tyrkky, olikin alta aika yksikönkiä näemässä lollot levällään Nikon päällä, kuin piilotetun makkarapaketin haistanut nälkäinen koira, josta Grete ei ollut hirveän innoissaan. Tästä huolimatta Grete lössähti takaisin mitään sanomattomuutensa kauden edetessä, kaiketi siksi, että hän löysi lohtua Nikon lupaamista Fast and Furious-treffeistä.
Näin ollen Greten suurin huolenaihe onkin ollut Niko ja Grete-brändin kasvot, kun oma rakas huorittelee sinkkumimmejä ja jakaa suun vahdossa tarinoita Inkun ulkoisten sukupuolielimien maisteluhetkistään sekä kerskailee Elmerille, miten hän vie tämän klubille, jossa kaksikko voi harrastaa yhdyntää kaikkien miehien, naisien kanssa. Miksi hän tietoisesti antaa itsestään noin huonoa kuvaa? Mikä se strategia on? Mä rehellisesti tiedä. Niko onkin koko kauden kehittänyt ahkerasti Nilmerin symbioosiaan Elmerin kanssa, joka on hoitanut puhumisen Nikon puolesta. Samalla kun Niko seisoo vieressä sen näköisenä, kun olisi juuri turauttanut märän pierun, toivoen, ettei kukaan kiinnittäisi huomiota häneen. Elmerin vetäessä usein johtajan roolia keskusteluissa onkin vaikea tietää, mitä Nikon päässä oikeasti liikkuu, jos siellä ylipäätänsä liikkuu yhtään mitään. Fast and Furious. Grete valitsee 24:lle mukaansa Eliaksen, joka toki aloitti kauden naisia hakkaamalla. Mitä tapahtuu? Mutta on sittemmin osoittautunut aikamoiseksi kullan nupuksi. Nikolla oli varsin ennalta arvattavasti vain yksi ihminen mielessään unelmatreffeille. Siellä on Niko, 6 upeita sinkkunaista. Ja yksi saa viettää seuraavan vuorokauden sun kanssa, mutta kuka on tämä onnekas? Nyt on 7. Hieman yllättäen, Niko ei olekaan yhtä konsan nälköinen kuin Elmer, niinpä Inkku jää myös hänen valinnassaan sohvalle ja mukaan lähtee Anna. Vanhoina hyvinä aikoina 24H-treffeillä saa jännittää kämmenet märkänä kuuluuko siellä parisuhteiden murskaavien lätinän ääniä. Nykyään näemme jännitetään pakollisen varpaan kynsikollaasin jälkeen sitä, räpätäänkö siellä seuraavaksi Robinin Frontside Ollieta vai Petri Nygårdia. Tommia mä tajutun jälkeen. Harvoin kohdaillaan. Sikka. Petri. Jos luulitte, että Nikon ja Annan treffit olivat yhtään sen vauhdikkaampi kokemus, no. Maha es una uva muy aromática y está catalogada como la mejor uva del mundo. Täällä on paljon puskia, jossa on paljon rypäleitä. Hyvää iltaa. Iltaa. Millä tavalla sä Greten ahdistuksen kanssa kipuilua oot tuossa seurannut? Samaistuttavaa. Mulla on myös ahdistuksen kanssa silleen, että jos mä oon tosi ahdistunut, niin elämä on sellaista vähän niinku, siis tosi mustavalkoista. Käsi ylös kaikki, jotka näkivät Nikolla hivenenkään ahdistuksen merkkejä missä vaiheessa kautta. Aivan. Edes polydaktyyleiden vuosikokouksessa ei yksikään sormi nousisi edes säälistää. Moi. Joo, mä en ole nähnyt hirveästi sitä Nikoa, kuka on mulla kotona. Paljon puhumista siitä, että jos sä olisit sinkku, että mitä kaikkea sä tekisit. Tuli aika paljon tollaista panojuttua ja tommoista. Olit kertonut, että olet nuollut hänen pimpsaa ja... Mä en sitten muistanut, että mä oon sanonut niin. Joo. Niin miksi sä oot niistä asioista puhunut niin kuin sä oot puhunut? Miten voi sanoa, että miksi, jos mä en muista? No mut näin sä oot sanonut. Niin, mutta jos mä en muista, niin... Tuntuu siltä, että Niko suunnittelee kaikki sanomisensa etukäteen, jos hän aikoo jotakin sanoa, mutta itse tilanteessa, kun pitäisi vastata johonkin, hän on kuin jääkaappi kylmä kalkkuna, joka heittää randomille säkistä jonkun näistä ennalta suunnitelluista asioista pöytään, vaikkei se edes sopisi tilanteeseen mitenkään. Todella intensiivinen tää. Tosi tällainen intensiivinen tilanne. Niitä puolisokehuja ja oivalluksia tulee kyllä silloin, kun tiedostetaan, että kamerat on käynnissä, mutta ei välttämättä sitten muina aikoina. Niin kyllä siellä on monella herännyt epäilys siitä, että onko ne sitten kuitenkaan kauhean aitoja. Mitä helvettiä toikin meinaa? No just sitä, mitä mä sanoin. Kyllä. Sano Niko 3 tärkeintä oivallusta, mitä sä oot tän reissun aikana oppinut. Mähän es una uva muy aromática y está catalogada como la mejor uva del mundo. Te tulitte tänne pariskuntana, mutta miten te poistutte Temptation Islandilta? No? Miksi se vastaa? No, me poistutaan täältä pariskuntana. Joo, pariskuntana. Grete ja Niko ovat edelleen yhdessä. Suuri paljastus, me ollaan yhdessä. Elmerin ja Nikon komposta en tykkää vieläkään. Kiitos. Joni ja Jonna.
Kauden edetessä Jonna on yllättäen muodostunut sen pahikseksi. Hän aloitti kauden vahvasti kantaen bileet freestyle-räppinsä ja twerkkipersensä voimin muiden varattujen naisten sulautuessa tapettiin kuin kameleontit kesämekoissa. Mutta jossakin vaiheessa, ja tuskin oikein kukaan tietää mistä hemmetin syystä, Jonna kiintyi kuitenkin Kolo Joonakseen. Että mä oon ennenkin käynyt kieli tuossa Kolossa. Johon kamera sattui osuvan ainoastaan silloin, kun hän on vähintään 5 promillen humalassa. Kyllä ja Kia ainakin mä en oo kuva, mutta tosta jasmiestä. Varmaan sekin. Tämä ei tosin Jonnaa haitannut, vaan pian kaikki yöt vietettiinkin Joonaksen kainalossa, tuutaten sitä, miten hän korvaa Jonin Joonaksella, vedoten jatkuvasti läheisriippuvaisuuteen. Tämä on kehittynyt siihen pisteeseen, että aluksi melkein tavaramerkiksi syntyneen Zeni-tilan omanneen Jonin olemus vaihtui heiten kohta itseni auton alle tilaan. Ja katsojat saavat jännittää, edistyvätkö Joonaksen kaivaustyöt Jonnan morjassa ihan Balrogille asti. Jonna on jo pitkän aikaa sitten lopettanut hyvien valintojen tekemisen, joten hän ottaa mukaansa 24H-treffeille, tietenkin Joonaksen. Jonin angstausta kuuntelemaan seuraavan vuorokauden ajaksi valikoituu. Joni ei käsittänyt millaisen lumipallon hän tyrkkäsi mäkeä alas mainitessa nopeasti ohi mennen, että tulevaisuudessa hän haluaisi matkustaa ulkomaille. Nimittäin rikkinäinen puhelin lähti oitis pirisemään ja Jonna ymmärsi tämän niin, että Joni on lähdössä ulkomaille yksin. Yhteiset tulevaisuuden suunnitelmat nyt ainakin siirtyy. Ja viestin saapuessa Joonaksen kohdalle se onkin jo muuttunut seuraavanlaiseksi. Mitä siellä nyt oli näkynyt viimeksi iltanuotiolla, niin mulla on vähän semmoinen fiilis, että se Joni tulee dumpaan sen joka tapauksessa, että ei tällaista varmaan ole väliä. Voi helvetti. Kyllähän se tuntuu pahalta. Todellisuudessa Joni puhuu ainoan terapiapiirissä vain perheen perustamisesta. Mä haluaisin olla samanlainen isä kuin mun isä oli mulle. Vittu. Jos Jonne ja Joonaksen välillä jotain tapahtui, katsojat eivät siitä saa tietää, sillä koko heidän iltansa jotenkin vain katosi filmiltä. Mä vittu kyllä, kyllä hauskaa, niin mä... Niin kyllä siellä 3 tuntia vierä. No niin. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kun Jonna istutettiin katsomaan tiivistetty pätkä Jonin matkasta saarella, tilanne oli sangen tragikoominen, kun mies muuttui jokaisen klipin myötä harmaammaksi ja surullisemmaksi säkiksi Jonnan toilailujen ansiosta. Jonin 0HP-olemus katoaa kuitenkin huijauksella, kuin tasapainonsa menettänyt joulupukki savupiippuun, kun Jonna saadaan vihdoin piinapenkkiin. Anteeksi, sanoiko piinapenkkiin, tarkoitan vahtokarkin pehmeää valtaistuimeensa, sillä kaikki Kurosen yritykset sytyttää minkäänlaista muuta liekkiä kuin rakkauden liekkiä tähän keskusteluun, sujui vaivattomasti kuin avotulen tekeminen meren pohjassa. Mun täytyy pyytää anteeksi. Mitä sun pitää pyytää anteeksi? Kaikkea mun aiheuttamaa tuskaa sulle. Mä oon tosi pahoillani. Saat anteeksi. Sä tiesit, että tää tulee ehkä satuttamaan Jonia, mut sit sä teit sen kuitenkin, niin mietitkö sä siinä kohtaa mitään? Omaa hyvinvointia ja selviytymistä. Mitä sä rehellisesti tunsit Joonasta kohtaan? Jos olis ollut ihastumista, niin se ei ollut todellista. Se ei ollut lähelläkään seksiä, mutta se oli lähellä suudelmaa. Mutta mä käänsin mun pään. Ja mä ajattelin kyllä sua. Joni, hyvä jätkä kun on, ei Jonnaa myöskään paljoa purista, joten tämä jo valmiiksi nistiparan tasolla ollut viihdekattaus jää myös kokonaan ilman ketsuppia. Lopputulema onkin Temptation Islandin historian kesyin finaalijakso. Te tulitte tänne pariskuntana, miten te poistutte Temptation Islandilta? No mitä Lottoa? Et voi Lottoa noin. No. Nyt eko pois. Okei. Sori. Noniin, me lähdetään täältä.
pariskunta. Tälläkin tarinalla oli kuitenkin varsin onnellinen loppu. Toukka on nyt tulossa. Onnitteluni perheenlisäyksen johdosta. Kaiva sieltä nyt tähän leffaan jotkut loppusanat, vaikka se olisi paskakin leffa. Kyseessä oli siitä poikkeuksellinen kausi, että vaikka Jyrken ja Jasminen suhde plörähti nopeasti reissun jälkeen, jokainen pari poistui ohjelmasta yhdessä, eivätkä tilanteet eskaloituneet fyysisen pettämiseen kenenkään osalta. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Näen mielen ensi videossa, jolloin vuorossa on taas jotain aivan muuta. Rahasi ovat todella arvokkaita meidän korporaatiollemme. Paskaleffa.